Langattoman mikrofonin käyttöönotto. Esimerkki laitteistona on Revolaps-langaton mikrofoni. Tämän on tehnyt Vesarinne koulutuskeskus Salpaus tasa-arvoinen oppiminen 24/7 hankkeessa. Tässä ovat langattomien mikrofonin vastaanotin ja mikrofonin latausasema. Näitä hyödyntäen on mahdollista saada latausasemassa olevaa langatonta mikrofonia käyttäen ääni tietokoneen kautta maailmalle välitettyä tai isommassa tilassa olevien käyttimen kautta tilassa paremmin kuuluvaksi. Tutustutaanpa seuraavaksi hieman tarkemmin laitteisiin ja niiden käyttöönottoon. Tässä ovat Revolaps langattomien mikrofonin vastaanottolaite edestä kuvattuna. CH1 ja CH2 mahdollistavat joko yhden tai kahden kanavan käytön. Käytännössä siis on mahdollista laitteen avulla välittää ääniä yhdestä tai kahdesta langattomasta mikrofonista. Tässä ovat Revolaps langattomien mikrofonien vastaanottolaite takaosasta kuvattuna. Käydään seuraavaksi lyhyesti läpi kuvassa näkyvät liitännät ja toiminnallisuudet. Yksi. Mini USB-liitin mahdollistama laitteen päivittämiseen. 2. DIP-kytkimet, josta ykköskytkimen ollessa yläasennossa on käytössä yksi langaton mikrofoni ja sen ollessa ala-asennossa on käytössä kaksi langatonta mikrofonia. 3. Mahdollistaa äänen välittämiseen esimerkiksi tietokoneelle. 4. Mahdollistaa myös äänen välittämiseen esimerkiksi tietokoneelle. 5. Mahdollistaa äänen tuonnin langasta mikrofonista. 6. Mahdollistaa myös äänen tuonnin langallista mikrofonista. 7. Virtajohto kytketään tähän. Tarkempaa lisätietoa englannin kieleen saat hakemalla Googlesta hakulauseella Revolaps Manual ja valitsemalla hakutuloksesta linkin, joka johtaa tarkempaan PDF-tiedostomuotoiseen ohjeeseen. Laitteistoa käyttöön ottaessa sinun kannattaa ensimmäisenä määrittää DIP-kytkin ykkösen asento. Jätä se yläasentoon, jos käytössäsi on vain yksi langaton mikrofoni, tai määritä se kuvan mukaisesti ala-asentoon, jos käytössäsi on kaksi langatonta mikrofonia. Seuraavaksi sinun kannattaa laittaa virtajohdot kiinni sekä mikrofonien latausasemaan että mikrofonien vastaanottimeen. Laitteiston mukana tulee kahdet samanlaiset virtajohtopaketit. Liitä sitten 3,5 uros-uros audiokaapeli Revolapsin ja tietokoneen välille. Tämä mahdollistaa langattoman mikrofonin äänen siirtymisen tietokoneelle. Seuraavaksi pitää mikrofoni tai mikrofonit parittaa langattomien mikrofonien vastaanottolaitteiston kanssa, jotta se osaa vastaanottaa ja välittää eteenpäin langattomien mikrofonien äänet. Ensimmäinen painaja pidä mikrofonin etuosassa olevaa mute-painiketta vähintään 10 sekuntia, eli kunnes mikissä oleva LED-valo muuttuu ei-vilkkuvana näkyväksi punaiseksi. Kuullessasi kaksi piippausta jatka vielä hetki mute-painikkeen pitämistä pohjassa. Vapauta sitten mute-painike. Aloita varsinainen parittaminen, tee se seuraavalla tavalla. Määritään mikrofonin paritustilaan pitämällä mikrofonin mutepainiketta noin 7 sekuntia pohjassa, eli kunnes LED-valo on vilkkumaton punainen. Vapauta mikrofonin mutepainike. Minuutin kuluessa paina ja pidä painettuna halutun kanavan, joko CH1 tai CH2 painiketta, Revolaps vastaanottolaitteessa noin 7 sekunnin ajan, eli kunnes LED-valo on vilkkumaton punainen. Vapauta sitten painike. Paina sitten 30 sekunnin kuluessa halutun mikrofonin mutepainiketta, kunnes Revolaps vastaanottolaitteessa oleva CH1 tai CH2 valo muuttuu vihreäksi. Vapauta mutepainike. Testaa toimivuus painamalla lyhyesti mutepainiketta useamman kerran, jolloin valon molemmissa sekä mikrofoni että Revolaps vastaanottolaite kuuluu näkyä vuorotellen vihreänä ja punaisena. Nyt mikrofoni on paritettu.
Teet tarvittaessa sama myös toiselle mikrofonille, silloin kun käytössäsi on kaksi mikrofonia. Seuraavaksi avaa tietokone ja testaa ääniyhteyden toimivuus esimerkiksi Sky for Business, Adobe Connect tai jossakin muussa ohjelmassa. Langattoman mikrofonin mykistäminen äänin päälle laitto tapahtuu mikrofonissa olevaa mutepainiketta painamalla. Muista käytön jälkeen palauttaa mikrofoni latausasemaan, jotta seuraavalla käyttökerrallakin siinä on virtaa. Nyt on määritykset tehty ja laitteisto on toimintavalmiudessa. Kiitos, että katsoit tämän ohjevideon. Toivottavasti olet kokenut sen hyödylliseksi. Terveisin Vesa Rinne.